No niin, morjes. Tehtiin tässä joku aika sitten video pihapuun kaadosta nostokorilla. Ja ajattelin, että otan muutaman turvallisuusjutun liittyen siihen työskentelymenetelmään. Joko niille, jotka sitä tekee, niin ihan muistutukseksi, tai niille, jotka sitä harkitsee tekevänsä, niin että harkittisivat toisenkin kerran. Lähinnä nyt sen takia, että ei välttämättä tule ajatelleeksi, että mitä kaikkia vaaramomentteja siihen työskentelyyn liittyy. Ja me tehdään nostokorityöt lähes aina tämmöisellä oikealla nostokoriautolla, jossa kuski on kaverina sinne työskentelyssä ja ajaa sitä korista. Silloin sun tällöin lähinnä kustannussyistä olemme, käyttäisinkö sanaa, sortuneet käyttämään tämmöisiä kuorma-auton päällä olevia hiioppinostureita ja käydään tuolla viimeisenä vähän sitten ajatuksia, meikäläisen ajatuksia niistä vehkeistä. Mutta muutamia asioita listasin tuossa, jotka äkkiä tuli mieleen, joita kannattaisi huomioida silloin, kun tehdään pihapuun kaattoa nostokorin työn. Eli ensimmäinen, että joku johtaa sitä hommaa. Ihan sen takia, että varsinkin jos on vähemmän tehnyt, tai se porukka on vähemmän tehnyt, niin ei pidä olla epäselvää, miten sitä hommaa viedään eteenpäin, vaan jompikumpi käskyttää, vie niin kuin sitä hommaa eteenpäin. Tuo oksa seuraavaksi, nostetaan ylöspäin ja mitenkä pölkytetään mihin suuntaan. Eli se kokeneempi kaveri johtaa ja yleensä se on se sahamies, joka johtaa sitä operaatiota. Sitten semmoisen on huomannut, että mitä vähemmän se pari on tehnyt keskenään töitä, niin sitä enemmän pitäisi puhua. Eli ei pitäisi olettaa sitä, että se toinen tietää, mitä tehdään seuraavaksi, tai mitä minä teen seuraavaksi. Vaan tuoda se ajatus ilmi. Otetaan tuo oksa tuosta, minä katkaisen tästä, ota sinä kiinni tuosta, seuraavaksi tuo pätkä, ajat tuolle puolelle, minä sahaan tästä. Nyt on painava juttu, tehdään niin ja näin ja noin. Eli viestitetään sitä toiselle, sitä prosessi etenemistä. Ja tämä ihan siitä syystä, että kun siinä on kaksi kaveria vierekkäin, puolen metrin päässä toisistaan ja toinen heiluu moottorisahan kanssa. Kun ne ihmiset onnistuu telomaan itteensä yksinäänkin, niin se vaaramomentti huojuvassa korissa ylhäällä, jossa tuulee, vettä sattaa ja tehdään vierekkäin töitä, niin se on moninkertainen, jos ei monikymmenkertainen riski, että siltä toiselta sahataan maha auki. Mutta sitten vähän semmoisiin konkreettisimpiin juttuihin. Ja sille, joka on siinä heittomiehenä, eli lappaa niitä oksia maahan, niin mä oon yrittänyt lanseerata tämmöistä, että aina otettaisiin oksasta kiinni kaksin käsiin. Ehkä semmoisen 1000 kertaa on kuullut vähän pelästyneen karjasun oho. Ja sitten se meni se oksa sinne enemmän tai vähemmän hallitsemattomasti. Eli lähti niin sanotusti lapasesta. Eli puut voi olla liukkaita. Lapaset voi olla tai rukkaset semmoisia, että varsinkin jos ne on nahkarukkasia, niin se ei pidä jäisessä puussa. Se oksa voi olla yllättävän painava ja silloin kun mennään korihommaan, niin se tarkoittaa, että yleensä siellä alhaalla on lähempänä tai kauempana on jotain särkyvää. Tällä yritetään ehkäistä siellä alhaalla tapahtuvia vahinkoja. Sitten toinen juttu, että siinä vaiheessa kun se kuski, yleensä kuski, tarttuu siitä oksasta kiinni, niin sen kiinni tarttumisen jälkeen ei liikutettaisi käsiä varsinkaan sinne sahaajaan päin.
Ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että siellä voi olla tulossa sahaa katkaisemaan sitä oksaa. Eli semmoinen tyyli, että otetaan puusta oksasta kiinni ja sitten ruvetaan ehtimään sitä pitokohtaa, niin. Toivoisin, että vaihdettaisiin semmoisen menetelmään, että otetaan kerralla kiinni ja ne kädet pysyy siinä. Ihan sen takia, että se työ sujuisi ja sen sahamiehen ei tarvitse olla epävarmuudessa, että mistä kohti sahataan. Edelleen kuskille semmoinen ohje, että siinä vaiheessa kun ollaan pölkyttämässä runkoa, niin sitä pölkkyä ei lähettäisi työntämään ennen kuin se sahamies on sahannut se irti. Ja vielä sillä tavalla, että ottanut sahan pois ja kääntänyt sen sivuun. Vasta sen jälkeen lähettäisi sitä pölkkyä työntämään. Ihan sen takia, että jos se on puolittain irti, niin se saha voi mennä sen tiputettavan pölkyn matkassa. Tai jos se jää pieneltäkin osalta niin kuin jostain laajasta kiinni, niin se työntöliike voi kääntää sitä pölkkyä ja silloin alhaalla kenties kolisee. Ja totta kai, jos se saha on vielä kiinni siinä pölökyssä, niin se, varsinkin jos se on pyörintäliikkeessä, niin aina on mahdollisuus, että siinä jotakin tapahtuu. Eli saha irti pölökystä, sahan kääntö pois ja vasta sen jälkeen ruvetaan työntämään sitä pölökkyä. Sitten vielä tuossa oksien heittely, niin semmoisen tapin tai oksan tyngän käyttö estämään sitä lipeämistä. Eli varsinkin männyoksat on semmoisia, että se hyvin äkkiä lähtee haarautumaan, niin paljon käytetään sillä tavalla, että tehdään semmoisesta pienemmästä oksasta, otetaan latva pois, jolloin siihen jää semmoinen haara tai tynkä. Niin sitä on helppo käyttää tukipintana sillä tavalla, että kun siitä ottaa kiinni, niin varmasti se oksa ei lähde lapasesta. Joo. Siirrytään eteenpäin. Eli näitä tulee tässä täys tusina. Ja kohta numero 7, eli suosittelen käyttämään vetävää terää pääsääntöisesti sahauksissa syystä, että työntävä terä on takapotku herkempi. Eli se sahausliike menee herkästi niin sanotusti pitkäksi. Ja ainoa tilanne niin kuin itsellä, missä enemmän tarvii vetävää terää, no tietysti oksan katkaisussa, jos se tehdään molemmilta puolilta. Mutta siinä vaiheessa, kun pölkytetään ja se kuski onkin sinun oikealla puolella, saha joutuisi kääntämään tavallaan ympäri, että pystyisi käyttämään vetävää terää. Toki sekin on mahdollista. Mutta kyllä se kätevämpi on tehdä työntävällä terällä. Mutta pitää olla tosi tarkkana siitä, että ei sahaa sitä niin sanotusti läpi. No, siitä voi jo joskus katsoa tarkemmin, että mikä se sahaustekniikka kannattaisi ehkä olla. Olla siinä pölkytyksessä tai oksien katkonnassa ylipäätään. Sitten kohta 8, eli semmoinen työskentelytapa, jossa sen sahauksen jälkeen puhutaan sitten oksan sahauksesta tai pölkyn katkaisusta, niin se ketjun liike pyrittäisiin pysäyttämään. Eli ehkäistään semmosia tahattomia sahauksia, joko sitä kaveria tai itteensä, tai sitten, että sahataan siihen kehikkoon ja tylsytetään ketju. Eli pienellä kääntöliikkeellä pysäytetään se ketjun liike siihen oksaan tai runkoon, ja vielä sillä tavalla, että sitä sahaa käännetään pois siitä kaverista päin. Sitten kohta 9, eli ollaan ylhäällä korilla, mitä kauemmaksi mennään sieltä
rungosta, mitä suorempana se puomi on, niin sitä enemmän se kori heiluu. Ja ylhäällä yleensä tuulee. Kun mennään kattotasosta ylöspäin, niin jostain kumman syystä siellä rupeaa aina tuulemaan, vettä voi sattaa. Niin kaikista näistä syistä tasapainon pitäminen on erinomaisen tärkeä, varsinkin siinä vaiheessa, kun sitä koria ajetaan. Yläsuunnassa se heiluminen ei ole niinkään iso, mutta sivusuunnassa, jos liikutetaan, niin siihen tahtoo tulla aina semmoinen heijausliike. Ja se tasapainon säilyttäminen on tärkeää. Totta kai pitää olla suhteellisen leveä haara-asento, mutta itse olen käyttänyt sitä kehikkoa siinä hyväksi, niin sillä tavalla, että mä rönötän sitä kehikkoa vasten. Eli mä saan sitä kehikosta niin kuin omille jaloille vielä yhden, tai vartalolle saan yhden tukipinnan. Eli ehkä se tasapainon menettämistä. Eli rönötetään sitä kehikkoa vasten. Ja nyt tietysti, jos ei ole sitä duunia tehnyt, niin voin kuvitella itsekin joskus 20 vuotta sitten, kun tein ensimmäisiä kertoja, niin pelotti mennä siihen kehikon laajalle, koska ei niin kuin luottanut siihen, että se kestää. Ja totta kai sitten, kun se maa alkaa näkyä ja katsoo sinne alaspäin, niin on jotenkin turvallisempaa olla siellä korin keskellä kuin siinä korin reunalla. Mutta jos sillä korin keskellä yrittää pysyä pystyssä, niin kyllä siinä tulee omat haasteensa. Sitten tehdään karsintaa. Me joudutaan koko ajan työskentelemään ylöspäin. Ja jos painetaan pitkää päivää, tehdään 8 tuntia, kenties enemmänkin. Ja meillä on paljon kädet ylläällä ja siellä käsien päässä on vielä sahaa, niin voin kuvitella, että rupeaa jossakin vaiheessa päivää hyydyttämään. Eli se työergonomia työskenneltäessä ylöspäin, niin hyödynnettäisiin tukipintoja. Tarkoittaa sitä, että meillä nuo kädet on kiinni kyynöspäissä, eli ei nostetakaan suoraksi. Vaan sahausliike tapahtuu sillä tavalla, että kyynöspäät on vartalossa kiinni ja sahataan tältä korkeudelta. Käytettäisiin mahdollisimman kevyttä sahaa. Itsellä on Steelin 193 käytössä. On riittävän tehokas, mutta on kevyt. Sitten ei kurkotellas, eli ei yritettäisi niinku haukkiloja sieltä taivaasta asti niitä oksia. Odotetaan, että se korikuski ajaa sitä koria ylemmäksi. Ja edes auttaa tietysti se, että se kuski pystyy ajamaan suhteellisen lähellä sitä runkoa. Että meidän ei tarvitse kurotella niin kuin sinne ulospäin. Et jos pitää kurotella ulospäin ja vielä ylöspäin, niin voi olla, että loppuu käsivarsista pituus. Tai sitten pitää olla semmoinen metrinen laite. No en suosittele semmoista hankkimaan. Joo. Sitten kuskille tai kuka siinä onkaan oksamiehenä, niin niiden oksien pölökkyjen tiputtelu pitäisi tehdä järeen kanssa. Eli koko ajan seurata sitä, millä tavalla ne oksat käyttäytyy, mihin kohti niitä tiputellaan, kimpoileeko ne pölökyt, viepikö tuuli niitä. Onko siellä ympärillä niin kuin minkälaisia särkyviä juttuja. Eli tietty varoetäisyys pitää aina olla. Oksa voi kääntyä, jos se tulee latvaeille tai tyvieille ja se kaatuu poispäin, niin kuinka pitkälle se yltää. Eli koko ajan katsoo, että millä tavalla ne oksat menee tai pölkyt menee sinne alas. Sitten viimeisenä on tuohon kirjoittanut, että hiioppiviritykset, eli tämmöiset enämpi ehkä nostamiseen tai raksahommiin tehyt koneet,
jonkun auton perässä hinattavat nosturit tai kuorma-auton päälle rakennetut nosturit, joilla lähinnä nostetaan taakkoja. Mutta joihin saa myös henkilökorin. Näiden haaste on se, että niissä ei ole tasaajaa, eli semmoista automatiikkaa, joka automaattisesti pitää korin suorana. Niissä ei ole kääntyvää koria, eli se kääntäminen yleensä tehdään kammesta, ei hydrauliikalla. Yleensä niissä ei ole jipiä, eli taittopuomia. Ja neljäs ongelma tai haaste näissä on, että korit on ahtaita. Eli jos siellä on kaksi kaveria ja siihen tuodaan sahakalusto, kompikannu, niin oikeasti tilaa liikkumiselle on enää hyvin vähän. Ja ehkä semmoisiin niin kuin tilapäisiin juttuihin, 1, 2, 3 puuta, 4 puuta, tunnin parin keikka, silloin kun se nostokorin hankkiminen joko etäisyyden vuoksi tai muusta syystä on ylivoimaisen hintavaa, niin voisi näitä harkita. Mutta väitän kyllä, että se oikea nostokori, henkilönostokori, koriauto on nopeudeltaan ja turvallisuudeltaan ylivoimainen näihin hiioppivirityksiin verrattuna. Mutta jokainen saa tietysti tehdä semmoisella tyylillä kuin haluaa. Et tässä omia näkemyksiä asiaa, mitä siellä kenties voisi huomioida. Ja ehkä kannattaa kahdesti harkita, jos se moottorisahan käyttötaito on vaillinaista, tai sanotaan, että se ei ole rutinoitunutta, niin miettiä kaksi kertaa, että lähteekö sinne koriin, varsinkin silloin, jos siinä on toinen kaveri vieressä tekemässä. Eli omaa henkensähän tietysti saa uhrata, mutta se, että tekee kaverille jotain, niin se riski on ihan hyvä tiedostaa. Joo, tässä muutama ajatus asiasta. Tehkää iloisella mielellä kaikesta pelottelusta huolimatta. Tehkää turvallisesti. Se on moro.